on Harri Haapasalo ja on vastaan tästä suunnittelu ja tuotteistaminen tutkimusyhteisön toiminnasta, jonka tavallaan sisältöjä tässä tämänkertaisessa tekniikan torstaissa käydään niin kuin läpi. Ihan 50 vuotta en ole täällä yliopistolla ollut, mutta melkein. Meillä on hirmu paljon mielenkiintoista asiaa ainakin omasta mielestäni, niin lähdetään heti liikkeelle. Tässä tämänpäiväisessä agendassa on pikkusen enempikin sisältöä mun mielestä ja tavoitteita kuin tavallisessa tekniikan torstaissa, jossa kerrotaan niin kuin yliopistolaisille tutkijoille ja yhteistyötahoille, teollisuudelle tutkimustuloksia ja tutkimusalueita. Mä tähän listasin niitä asioita, joita on itsellä ollut mielessä ja arkkitehtuurin tutkimusyksikön johtajalla Janne Pihlajaniemellä, kun on suunniteltu tätä suunnittelun ja rakentamisen niin kuin yhteistyön keskustelufoorumin aikaansaamista. Olen teitä yrittänyt kutsua teidän organisaatiosta paikalle tilaajia, suunnittelijoita, rakennuttajia, rakentajia, jotta saataisiin tänne Ouluun, Pohjois-Suomeen tämmöinen keskustelufoorumi aikaiseksi. Tarkoitus ei ole muodostaa mitään millekään RT-toiminnolle tai klustereille minkäännäköistä kilpailua, vaan niitä tukevia asioita saada aikaiseksi. Itse on varmaan nyt sen parikymmentä vuotta tehnyt tutkimusta erilaisissa hankkeissa, spesivimmin rakentamisen prosessin tehostamiseksi ja lopputuloksen parantamiseksi. Ja siinä on hirveän monta eri nyanssia ja yllättävää kyllä pääosa niistä tutkimushankkeista on mennyt sitten tuonne pääkallon paikalle. Eli täällä on niin kuin Yttiä ja Pöyryä ja Rambollia ja muita, mutta ne on tuolta pääkaupunkiseudulta ollut ne ihmiset siinä mukana. Tässä nyt muutamia asioita on sitten utsinut täältä paikalliselta tasolta ja kuinka ollakaan koko Lean Construction-hankkeesta ei ole mitään tietoa eikä RAIN-hankkeesta mitään tietoa, vaikka teidän organisaatiot on ollut rahoittamassa sitä toimintaa, niin ajattelin ja innostin tosiaan Janne Pihlajaniemen mukaan tähän kehityskeskusteluun. Niin mehän ollaan pidemmällä täällä kuin Helsingissä. Niin ja se on vielä sitä paitsi syrjässä niin. Täältä katsottuna. Tästä me yritetään päästä niin kuin pois. Että suunnitellaan jotakin jossakin ja sitten heitetään ja tehkää. Niin joo, kyllä se tulee tuolla myöhemmin, kun koitetaan ratkaista tätä ongelmaa ja viedä asiaa eteenpäin, mutta kunhan päästäisiin nyt ensin tästä niin kuin eteenpäin. Ja tosiaan ilma sarvia ja hampaita, niin sen suunnittelun ja rakentamisen prosessin tehostaminen, jotta saadaan laadukkaampia, terveellisempiä tilaajan tavoitteet, suunnittelijoiden tavoitteet ja rakentajien tavoitteet ja myös käyttäjien tavoitteet tiloille, joita rakennetaan, tai sitten infroille, joita rakennetaan. Tämä RAIN-hanke, mikä nyt tässä niin kuin suurena innoituksena toimii, niin ihan lyhyesti vaan kerrottuna on lähtenyt parin Tekes-hankkeen innoittamana liikkeelle. Ja tässä RAIN-hankkeessa, joka siis toimi about kymmenkunta organisaatiota, oli siinä mukana tuolla pääkaupunkiseudulla. Meitä oli tutkimusosapuolina meidän tuotantotalouden tutkimusyksikön lisäksi Tampereen tekninen yliopisto ja sieltä Kalle Kähkönen ja Arto Saari. Tämä ymmärrys tästä nykyisestä toteutusmallista on niin kuin se, mistä minun mielestä meidän pitää yhdessä päästä eroon. Päästä eroon tästä osaoptimoimisesta, päästä
eroon pelkästään peräkkäisillä vaiheilla tekemisestä. Informaatiohallinnan täytyy parantua, koska se tänä päivänä käytännössä vähän tökkää joka rajapinnassa. Ja siihen kaivettiin niin kuin erilaisia muutosdrivereita ja tämä on suoraan sen Reinin kalvo, niin täällä lukee, että hallittu muutos Rein, kun me tätä kaupattiin tuota Tekesille, mutta sitten tuli ne edelliset eduskuntavaalit ja sitten se ei enää kelvannutkaan, vaikka oli käytännössä jo luvattu rahoitus tälle hankkeelle. Eli tätä tehtiin semmoisella niin kuin yhteistyöfoorumilla siten, että yritykset laittoi pikkusen tutkijoille niin kuin innostusrahaa ja matkarahaa tekemiseen. Ja meillä oli 5 teemaa tässä RAIN-hankkeessa. Projektisysteemisuunnittelu, siitä vastasi Tampereen teknillinen yliopisto ja Kalle Kähkösen tutkimusryhmä. Sitten meillä oli yhteistyömekanismit, se oli niin kuin Oulun Tutalla. Virtauttamisen työpaketista vastasi Arto Saari Tampereelta, sitten Oulu vastasi tiedonhallinnasta ja sitten tästä ihmisten toiminnasta. Ja nyt tulee se pihvi. Meillä oli tässä kerran kuussa semmoinen vähintään puolen päivän mittainen, joskus vähän pitempikin työpaja. Ja tämä oli niin kuin sovittu, että tämä on niin kuin yhteistä tekemistä ja kaikki tieto jaetaan ja tuodaan niin kuin yhteiseen hyvään sen projektin suunnittelun ja toteutuksen tehostamiseksi kohti laadukasta lopputulosta. Sitten jokaisella yrityksellä oli näitä niin sanottuja B-osiojuttuja siellä, eli ne halusivat tehdä luottamuksellisia diplomitöitä ja vähän omaa kehitystyötä. Ja he kertoi sitten näissä yhteisissä työpajoissa niistä, mitä ne halusivat kertoa. Eli ei vaadittu sitä, että kaikki pitää jakaa, vaan jaettiin se, mitä yritykset halusivat jakaa. Ja sitten näihin meillä oli näitä työpajakierroksia. Ja se työpajan sisältö oli sellainen, että siinä oli joko meidän tai Tampereen omaa tutkimustulosta jostakin spesifistä teemasta, tarkemmasta teemasta täällä vaikkapa yhteistyömekanismien sisällä. Ja sitten siinä oli semmoinen aika pitkä työstöosuus ja yhteenveto-osuus. Ja nyt näitä asioita, mitä näissä niin kuin työpajoissa on keskusteltu ja jalostettu, niin niitä löytyy siitä raportista, jonka minä teille lähetin. Sähköpostitse. Ja se raportti on kapulakieltä, joo kyllä, mutta se on osin kapulakieltä sen takia, että se on koottu varmaan 20 erilaisesta julkaisusta se tieto sinne sellaiseksi, että siinä ne tärkeimmät asiat niin kuin jollakin tasolla ovat esitettynä. Eli jotakin tällaista minä haluaisin olla tänä päivänä aloittamassa. Ja aina niin kuin varmaan mielessä käy, että what's the catch? Niin se catch on se yhteinen kehittäminen, keskustelufoorumi. Tämä on erittäin tärkeä hetki tavallaan niin kuin pitkällä aikajanalla, kun ollaan nyt sitä rakentamistekniikan koulutusta ajamassa ylös. Ja arkkitehtuurikoulutusala on tullut takaisin tekniseen tiedekuntaan, niin meillä on ihan miljardin euron mahdollisuus yhdistää opiskelijoita jo opintojaksoilla, ettei ne niin kuin opi heti eka vuosikurssilla aukoon päätä suunnittelijat rakentajille ja toisinpäin. Että ne niin kuin huomaisi, että nehän on ihan niin kuin fiksuja ihmisiä puolin ja toisin. Eli tätä haetaan tässä niin kuin tämän päivän aikana. Näissä ensimmäisen vuoden työpajoissa niin käytettiin tosiaan tämmöistä. Me piettiin 10
kesäkuussa, heinäkuussa ei tainnut olla niitä työpajoja, mutta kaikki muut kuukaudet niin kuin pommitettiin. Näissä oli kaikista parasta se keskustelu. Sitten tietenkin jää kysymyksiksi, että miten ne asiat on viety käytäntöön näissä yrityksissä, mutta sen tiedän, että tätä B-osiota on niin kuin paljon tehty ja on hoksattu, että hetkinen, tuohan kannattaa meille niin kuin adaptoida ja soveltaa. Sinne otettu kaveri tekemään diplomityötä ja se kaveri on tehnyt siihen teemaan liittyen sen diplomityö. Toki sitä diplomityöstäkin täytyy jotakin julkista tulla, niin ne samat asiat on tietenkin kerrottu kaikille tässä mukana olleille. Mutta tähän alustukseen oli tosiaan varattu varttiaikaan ja mulla on täällä Pekalla on tuo 50 hyvä luku, kun sillä kriisi tulee itselläkin kohta, niin mulla on 50 diaa täällä, niin tässä on aika kova laavaaminen nämä läpi. Tarkoitus ei ole niin kuin, että mä pidän tässä niin kuin kaiken kattavan luennon teille ja ymmärrätte kaiken ja niin edelleen. Tarkoitus on kuvata näitä kolmea työpakettialuetta, mistä mä äsken tuossa niin kuin puhuin. Toki siellä on ihan muutama bulletti tai kuva niin kuin muualtakin, ehkä jo uudempaakin tietoa. Ja tässä on ne, mitä tähän yhteistoiminnalliset mekanismit työpakettiin tai työstöalueeseen niin kuin asetettiin silloin 3 vuotta sitten tämän RAIN yhteisön kanssa. Paljonhan käydään tänä päivänä keskustelua ja aika monet on sitten niin kuin sitä mieltä, että jos on allianssiprojekti, niin silloin tarvitaan integraatiota ja jos on joku muu malli, niin sitten voidaan ne yhteistoiminnallisuudet ja höpötykset unohtaa ja ruveta töihin. Joku on sanonut joskus, että onko kiire vai tehdäänkö allianssimallilla vai miten päin se nyt meni, että onko allianssimalli vai tehdäänkö äkkiä vai miten se nyt meni. Mutta joka tapauksessa, että se ei ole mikään niin kuin keittokirjaresepti se allianssikaan. Se ei pelasta niin kuin otetaan kokkia, tekee allianssisoppaa ja meillä hommat toimii sen jälkeen. Tämä aikainen osallistaminen ja integraatio, riippumatta nyt siitä kaupallisesta mallista, niin se tehostaa hankkeen toimintaa, parantaa laatua, vähentää häsläyskustannuksia. Se on aivan varma asia. Aivan varma asia. Ja tämä ei toimi ainoastaan niin kuin suunnittelussa ja rakentamisessa, vaan se toimii ihan missä muualla tahansa teollisuudessa, tuotekehityksen, suunnittelun ja tuotannon ja logistiikan yhdistämisen niin kuin näkökulmasta. Tuotantotalous on siinä mielessä aivan loistava niin kuin oppialue, että siellä voi verrata niin kuin teräksen tuotantoa, mekaanista puunjalostusta, paperiteollisuutta, sellua ja sitten sieltä nähdä, että kylläpä nuo on vähän niin kuin typeriä tuossa. Ja nuo on vähän typeriä tuossa, että jos tuota sovellettaisiin tuonne, niin se toimisi paljon paremmin. Ei, kun mä vaan huiskutin. Joo, hyvä. Eli jos tulee joku semmoinen oikein viiltävä kommentti tai olette niin kuin eri mieltä, niin voitte heittää sieltä. Ei tämä niin tiukka luento ole, ettekö voi asiallisia tai epäasiallisia huuteluja naapuripöytään sieltä esittää. Mutta rakentamisen ongelma on se, että osa asioista lykätään päätettäväksi myöhemmin, jotka pitäisi päättää itse asiassa aikaisemmin. Osa asioista, jotka pitäisi ja itse asiassa melko helposti voitaisiin tietää täällä alkuvaiheessa, niin niitä ei määritellä siellä. Niitä ei identifioida siellä. Ja mitä aikaisemmin ne asiat, mitä tiedetään, niin voitaisiin identifioida,
niin sen helpompi tätä prosessia olisi niin kuin edistää. Ja yksi oleellinen asia tässä on tietenkin sitten dokumentaatio. Jos ne asiat olisi dokumentoitu, niin niitä voitaisiin katsoa jostakin järjestelmästä tai tietokannasta tai periaatteessa vaikka paperilta. Mutta kun se sanoi ja siltä tuli semmoinen sähköposti ja siinä oli muutettu sitä, mutta se sähköposti ei tullut kaikille. Ei ole semmoista yhtenäistä integroitua toimintatapaa. Tässä on ihan yhdestä Aallon väitöskirjasta niin kuin luotu tämmöinen integraation tasomalli ja tämä on itse asiassa melko tärkeä nyt tämän integraation ymmärtämisen kannalta. Se allianssi ei tarkoita sitä, että hankkeen kaikki 200 osapuolta tulee joka aamu antaa niin kuin ryhmähali ja pidetään yhteisiä vaatteita niin kuin yhdessä projektissa. Ihan oli semmoinen statement, että meillä on yhteiset vaatteet. Kysyisitte, että vaihdatteko te niin kuin keskenään niitä vaatteita? Kierrätättekö te niitä? Yhtenäiset. Mutta tämmöinen tasomalli, joka kertoo sen, että tämä open market negotiation on niin kuin semmoinen niin kuin ihan hintaan perustuva kilpailu, että tilataan ristikot jostakin ja that's it, tai otetaan jotakin materiaalia jostakin ja that's it, se on vaan se hintakilpailu. Yhteistyö tarkoittaa sitä, että siinä on useampia kauppoja, diilejä, projekteja yhtä aikaa menossa ja sitten tämä coordination tarkoittaa sitä, että toimintaa suunnitellaan yhdessä. Ja tämä kollaboraatio tarkoittaa sitä, että siellä on yhteiset järjestelmät jo käytössä, yhteisiä prosessikuvauksia, yhteisiä yhdessä sovittuja tietojärjestelmiä ja niin edelleen. Ja nyt olennaistahan tässä, mitä me ei suinkaan vielä osata, niin on se, että meidän pitäisi periaatteessa vähän niin kuin hankekohtaisesti osata piirtää se osapuolten luettelo tähän niin kuin jakoon. Kaikkien kanssa ainakin itsellä on vaikeuksia, asun tai elän 4 naisen ydinperheessä, niin onneksi on joku yksi niistä vaimo, niin sen kanssa pystyy asioimaan hyvin tätä kollaboroissa. Siihen kuuluu Anoppi ja 2 tytärtä sitten. No kuitenkin niin siis se että ne jaotellaan tiettyyn niin kuin malliin ja joillakin osapuolilla on sitten niin kuin äärimmäisen hyvä ja perusteellinen yhteistyö. Joidenkin kanssa niin kuin suunnitellaan asioita, esimerkiksi jotkut alihankkijat, ja joidenkin kanssa tehdään niin kuin tyypillistä make or buy -yhteistyötä jatkuvasti. Ne on semmoisia niin kuin preferred suppliers. Ja täällä on sitten ostetaan vaikka jotakin pulkkitavaraa, joka on niin kuin joka paikassa samanlaista. Puhutaan tämmöisistä niin kuin muualla teollisuudessa ja rakentamisessakin tämmöisistä niin kuin maturiteettimalleista. Että onko se niin kuin ad hoc -toimintaa vai onko se tämmöistä jatkuvaa, suunniteltua, optimointua toimintaa. Täällä on niin kuin yleensä tehottomasti toimivat yritykset ja täällä on sitten ne, jotka toimii tehokkaasti ja ne tietää minkälaisen ja kuinka hyvän tuloksen ne saa tietyltä ajanjaksolta aikaiseksi. Mutta sitten tämä on hirveän helppo sanoa, että aikainen osallistaminen ja integraatio, jutelkaa keskenänne. Sillähän ne psykologitkin aina, niin kuin, jos jotakin ongelmia ja mennään parisuhdeterapiaan ja niin edelleen, niin jutelkaa keskenään. Ja sitten kun jutellaan, niin sehän helpottaa. Eikö niin? Erilaisia menetelmiä siihen keskusteluun ja kommunikaatio, että ymmärretään sitä toista ja sitä toisen asioita huomattavasti paljon paremmin. Eli käytännössä sama asia, mikä täällä on. Eli se kommunikaatio näiden vaiheiden, eri vaiheissa toimivien toimijoiden kesken niin kuin jonkun kanavan kautta niin kuin säilyy. Tästä me voitaisiin puhua vaikka päivä. Tämä on hirmu monimutkainen juttu ja tämä integraatio itsessään on hyvin monimutkainen juttu. Sitä on koitettu jakaa tämmöiseen niin kuin sopimukselliseen, organisatoriseen ja teknologiseen niin kuin tasoon.
Tämä sopimuksellinen juttu on nyt hirmu helppo, kun se on niinku esimerkiksi se allianssiansaintalogiikka. Että ne, jotka on siinä allianssiosapuolina siinä sopimuksessa, niin ne kaikki voittaa tai kukaan ei voita. Kaikki voittaa tai kaikki häviää. Eli sillä saadaan niinku joku tämmöinen niinku perälauta. Ja mun mielestä se on äärimmäisen hyvä. Sitten tämä teknologinen järjestelmä tai teknologiset integraatiomekanismit, niin tämä on kansan mun mielestä kohtuullisen helppo niin kuin teoriassa, käytännössä piru vaikea, jos esimerkiksi pitää käyttää yhteistä projektipankkia, yhteisiä suunnittelustandardia, yhteisiä nimike, materiaaliluetteloita ja niin edelleen hankkeessa. Periaatteessa helppo, käytännössä helkätin vaikea saada niin kuin implementoitua, toteutettua. Ja sitten se kaikista vaikein on niin kuin tämä organisatorinen ihmiset, prosessit, toimintamallit ja miten saadaan niin kuin ihmiset niin kuin ottamaan käyttöön näitä uusia malleja. Just tuossa yksi kaveri tekee diplomityötä erääseen Pohjoismaissa toimivaan rakennusalan yritykseen ja puhuttiin tahtiajasta ja kyllä siellä on niitä pilotteja ollut, mutta kun ei ne sitten toimi käytännössä. Et miten se saadaan niin kuin tehty? Me on koitettu palastella sitä tämmöisiin pienempiin osa-alueisiin ja puhua niin kuin monista eri asioista. Ja hankala näissä on se, että kun nämä on tietyllä tavalla uuden oppimista ja samalla sitten vanhoista käytänteistä pois oppimista, niin se on pirun vaikea saada niin kuin tällä tavalla tapahtumaan. Ja me yhdessä Linnanmaan remonttiprojektissa tätä ilmiötä lähestyttiin sillä tavalla, että lopulta me siinä yhdessä projektissa päädyttiin siihen, että no, se last planneri on ainoa, mitä kannattaa niin kuin tässä yhdessä projektissa lähteä viemään niin kuin kerrallaan eteenpäin. Eli näitä menetelmiä ja työkaluja sitten löytyy, millä niin kuin päästä eteenpäin. Yksi tärkeä informaatio tässä diassa on se, että täällä on prosesseilla tai tehtävillä, täällä on omistajuus, jonkun pää on vadilla. Esimerkiksi joku on tiedonhallinnan koordinaattori, joka vastaa sitä asiasta tulos- tai ulosperiaatteella. Vähän jyrkästi sanottu, mutta näin se niin kuin on. Sitten tälle yhteistoiminnallekin pitää olla niin kuin koordinaattoria, enkä nyt tarkoita sitä perinteistä YT-koordinaattoria tässä, vaan tämä integroitumisen koordinaatiota. Ja olennaista näissä ei ole se työkalu itse, vaan mitä sillä saadaan aikaiseksi. Se terapeutin, parisuhdeterapeutin keskustelu ei ole se olennainen juttu, vaan se, mitä sillä saadaan aikaiseksi. Ja mitä siitä niin kuin seuraa. Ja tässä nyt on näissä dioissa on tarkemmin sitten koitettu pikkasen avata näitä työkaluja, menetelmiä. Näitä on kymmeniä ja satoja. Ja vaikeus näissä tietenkin on sitten se, että mitä kannattaa käyttää ja mistä lähtää liikkeelle. Tähän niin kuin kokonaisuuteen on siis haettu oppia eri teollisuuden aloilta. Esimerkiksi tämä PPT-ajatus tulee niin kuin puhtaasti Toyota Production Systemistä. Eli prosessi on kaiken A ja O. Se saa aikaa hyviä tuloksia tai ei saa aikaa. Eli se prosessi pitää kehittää sellaiseksi, että se voi niin kuin toimia. Ja sitten näiden menetelmien ja työkalujen tarkoitus on saada ihmiset noudattaa tätä prosessia. Ja niin kuin tuossa äsken aikaisemmin viittasi, että jos se sen pilottiprojektin jälkeen palataan heti siihen entiseen, niin sehän on täysin epäonnistunut. Se pilottikin minun mielestä, jos siellä ei tapahdu sitä niin kuin muutosta. Ja tässä on yksi ajattelumalli, tähänkin menisi iltapäivän aikaa hyvin kevyesti, että käytäisiin läpi sitä. Mutta tavallaan niin kuin jakaa sitä hankkeen toimijajoukkoa
näihin teoreettisen mallin tasoihin, joiden kanssa niin kuin tehdään kaikki yhdessä. Se, jonka kanssa on yhteinen pankkitilikin suurin piirtein, niin sen kanssa tehdään kaikki yhdessä. Sitten kun tarvii vähän kevyempää niin kuin tärkeitä alihankkijoita, toimittajia, niin niille pitää olla tavallaan vähän niin kuin oma setti työkaluja, menetelmiä ja millä ne saadaan sitoutettua. Ja mitä kauemmas mennään, niin sitä tavallaan niin kuin, no, ei voi sanoa, että ne eivät ole tärkeitä, koska se monessa julkisessa hankkeessa se yksittäinen kuntalainen, joka niin kuin jätetään huomiotta ja syrjäytetään, niin se saa sen vuoden valituksen aikaiseksi ja lykkää sitä hanketta. Ja tämä on niinku tämmöinen, tämä on toisaalta niinku tämmöinen management-juttu. Paljon voitaisiin saada näillä niinku sopimuksella ja teknologialla ja sitten näillä työkaluilla aikaiseksi, mut kun se olennainen on niinku täällä. Tämä people. Ne henkilöt, jotka on siinä prosessissa mukana, ja se ei vaan tapahdu sillä tavalla, että käydään kauluksesta kaataa kannulla tietoa sisään. Ne pitää saada mukaan siihen, noudattaa sitä prosessia ja se on niin kuin osa johtamista sitten. Ja se on kaikista vaikein niin kuin asia. Ja sen, että sä osaat sen pelin kunnolla ja niitä huomioiden, niin kyllä se vaatii eräänlaista johtamista. Kyllä, se on se hankkeen johtaminen ja sitten niiden ihmisten johtaminen, niin ne on niin kuin äärimmäisen tärkeitä niin kuin asioita. Tähän olisi yksi kommentti, että nyt kun näissä varsinkin tähän osapuolten malli, että se tiimi, joka on siinä keskuessa, eli niin sanottu hallitus, sehän on esimerkiksi allianssijohtoryhmä ja tällaiset näin, niin se käyttää sitä hallituksen päätäntävaltaa. Eli se ei ole mikään kumileimistä ja se ohjaa sitä. Ari on ollut niissä hallituksissa mukana ja itse kukin, mitä on ollut, mutta se on todella vaativa ja tässä on käytännön kokemus. Joo, aivan hirveän tärkeä joo kommentti, ja sitten siihen lisäisin vielä sellaisen kommentin, että montako sataa vuotta me on näillä perinteisillä kiinteä hinnan tai yksikköhinnan malleilla tehty urakoita. Ja nyt meillä on muutamalta vuodelta kokemuksia näistä allianssi- ja integraatiomalleista, niin mehän ei osata niitä niin kuin lähellekään niin kuin hyvin. Ja iso asia on sitten se, että miten me saadaan se vaikkapa YIT:llä sitten koko henkilöstö siihen mukaan. Että tämähän on niin kuin luonnollinen juttu, että kun meille tulee uusi malli, joka on niin kuin haastavampi, että se on allianssi ja elinkaari, niin kyllä sinne YIT laittaa ykkösketju ihmiset niin kuin tämmöiseen vaikeaan urakkaan, että teillähän tietenkin kaikki on huipputyyppejä, mutta jossakin muissa organisaatioissa voi olla semmoinen tilanne, että ne kaikki sitten, jotka on siellä niin kuin alakvartiilissa niin kuin suorituskyvyltään ja osaamiseltaan se porukka, että niitä kun lähdetään viemään sitten näihin allianssihankkeisiin, niin sitten tulee niin kuin rekyli myös tässä meidän allianssihypekäyrässä. Ja tämä on just se miljoonan euron mahdollisuus Oululle niin kuin insinööri DI-koulutuksen ja arkkitehtikoulutuksen osalta niin kuin
päästä johonkin, koska meillä on sekä tämä rakentamistekniikan että arkkitehtien koulutus tässä jonkin sortisessa murroksessa joka tapauksessa, joudutaan joka tapauksessa luomaan uutta. Niin nyt kun me saadaan teollisuuskin siihen mukaan tämän yhteistyötoimintamallin kautta, niin meillä on mahdollisuus saada jotakin tuota, en tiedä sitten milloin rupeaa pääkonttoreita tänne Ouluun siirtää. Sitä osaan vielä sanoa, mutta tässä on ihan oikea semmoinen niin sanottu ryöstörami paikka. Se viides työpaketti oli sellainen kuin ihmisten johtaminen ja se lähti sillä nimellä liikkeelle ja me kyllä aikaisessa vaiheessa siinä oli niin kuin itsellä kaverina tai oikeastaan päätutkijana kehittäjänä oli tuo professori, projektijohtamisen professori Kirsi Aaltonen ja me kyllä aika pian hoksattiin, että se on aivan liian laaja kokonaisuus, että meidän pitäisi 17 projektia perustaa niin kuin tähän, että me pystyttäisiin niin kuin kattavasti sitä tutkimaan ja kehittämään. Ja sitten me yritysjoukon kanssa rajattiin sitä sillä tavalla, että jos me puhutaan tästä integraatiokyvykkyydestä, eli mitä tämä integroitu toimintatapa vaatii ihmisiltä ja tiimeiltä ja miten sitä voidaan niin kuin arvioida sitten sitä kyvykkyyttä. Ja siihen on kehitetty tämmöinen niin kuin integraatiokyvykkyyden arviointimalli, joka pikkusen sai tuossa kommentteja jo ennakkosähköpostikierron kautta. Sinällään hyviä kommentteja. Ja siihen kommenttiin yhden tavallaan niin kuin argumentin sen kummemmin sitä redusoimatta lisään, että tarkoitus ei ole sanoa sitä, että kuinka huonoja joku on, vaan tarkoitus on se, että voitaisiin olla parempiakin. Jos ei mitään muuta, niin sitten lite bedre, niin kuin eräs kuuluisa jääkiekkovalmentaja joskus on sanonut. Integroida ne osaamiset. Kaikilla varmasti on se keväinen lätkä MM niin kuin sielussa. Antero Mertaranta huutaa, että 18 NHL-ukkoa pakkaa reppunsa ja lähtee kotiin. Se että ne toimi yhtenä porukkana ja pelasi, niin sen takia ne voitti. Ei sen takia, että siellä oli huippuyksilöitä. Ei ne mitään huonoja jamppoja tietenkään ole voinut olla, mutta se yhteistyö oli se, joka ratkaisi sen paremmuuden. Kirsin johdolla on kehitetty tämmöistä integraatiokyvykkyyden arviointimallia niin kuin organisaatioiden tasolla jossakin projektissa. Tätä on parissa projektissa muun muassa tuolla tulevaisuuden sairaalassa pilotoitu ja tehty arviointia. Ideana on se, että tässä on 4 pääarviointialuetta. Integraatiokyvykkyyden perusta, hallinnollinen, organisatorinen ja sopimuksellinen kyvykkyys. Eli sopimusmallit on sellaisia, että ne tukee sitä yhteistyötä. Sitten meillä on organisaatioprosessit ja päätöksentekomallit, jotka tavallaan niin kuin mahdollistaa sen yhteistyön tekemisen. Ja sitten meillä on niin kuin ihmisten käyttäytymisen suhdeperusteinen kyvykkyys. Eli arvioidaan sitä, että kuinka hyvin ne organisaatioon. Kirsi käyttää tämmöistä niin kuin hienoa jaottelua, kun siellä on permanent organization ja temporary organization. Se permanent on se yitti ja temporary on sitten se projekti. Että kun sen pitää yhtäkkiä niin kuin kääntää niin kuin laptin hatusta siihen koulun rakentamisen asentoon se lippa esimerkiksi. Menettelyt, työkalut, prosessit, osataanko näitä käyttää ja oppiminen ja jatkuva parantaminen. Mä näytän tämän viimeisen dian sen takia, että tämä helpottaa niin kuin ymmärtämistä. Nämä on eräästä niin kuin pilotista tehty arviointi ja tuo väri kuvaa niin kuin yrityksen henkilöiden antamia vastauksia siitä projektista.
Ja on, tässä on siis niin kuin ollut 4 eri yritystä osapuolta vastaamassa, osapuoli-ihmisiä. Nämä viivat on keskiarvoja niistä yrityksistä. Eli tämä niin kuin kertoo sitten näiden tuota alueiden osalta, että mitkä tässä projektissa nyt niin kuin toimii. Ja ideana on, että tämä olisi semmoinen kohtuullisen kevyt nettipohjainen työkalu jopa, jolla niin kuin se projektin johto pystyisi arvioimaan sitä projektin tilaa ja niiden ihmisten osallistumista ja osallistamista ja vaikkapa sitten hyvinvointia siinä hankkeen niin kuin aikana. Se arviointimalli toimii niin, että kun täällä on vaikka tämä hallinnollinen, organisatorinen ja sopimuksellinen kyvykkyys, niin siellä on niin kuin taas niin kuin 10 eri kohtaa, jotka pitää käydä näpyttelemässä, että kuinka hyvin ne jonkun henkilön näkökulmasta, joka edustaa jotakin permanent-organisaatiota siinä projektissa, niin kuinka hyvin ne niin kuin toimii. Ja näistä saa niin kuin jokaisesta niin kuin tuloksen. Ja jokainen, joka on sitä johtamista niin kuin tehnyt, niin se on aina se, että jos meillä menee vähän aikaa hyvin, niin sitten vähän ajan päästä joku on niin kuin huonommin. Ja sitten voidaan kysyä, että miten niin meille ei mukaan hyvin mene niin kuin siinä laulussa. Kesät on kuumempia ja viikkorahat suurempia. Tämä on siis semmoinen työkalu, johon niin kuin ne projektihenkilöstö käy niin kuin näpsyttelemässä. Meillä on siihen prosessikuvaus olemassa tähän arviointimalliin. Sitä on tarkemmin kuvattu siellä sen raportin lopussa. Jannekin on tullut paikalle. Onko sulla ne 4 raporttia jossakin mukana? Käyppä nuoren muuttas kipaaseen ne sieltä ja laitetaan ne kiertää, jos täällä on semmoisia paikalla, jotka ei ole niitä nähnyt. Eli sitä arviointityökalun käyttöä on niin kuin esitetty tässä. Toki se saa siinä raportissa taas niin kuin ison osan ja sinnekin voi hukkua, niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin. Niin ajatus on se, että tämmöistä niin kuin integraatiokyvykkyyden arviointityökalua käytettäisiin täällä tässä paletissa, mittauspaletissa miettimään sitä, että onko tämä projekti nyt niin kuin lähtenyt hyvin käyntiin ja kun nyt on menty puoli vuotta, niin onko ne mitä alussa yritettiin korjata, niin se eka arvioinnin perusteella, niin onko ne niin kuin ihan tämmöinen niin kuin sisäinen. Ja edelleen tässä on niin kuin tärkeää pitää mielessä se, että ei työkalu ja sen työkalun vuoksi, vaan sen vuoksi, että siitä työkalusta saataisiin jotakin hyötyä, antia siihen, niin kuin siihen projektiin. Sitten se, no joo, tämä on mun mielestä niin kuin loistava niin kuin periaatteessa oleva kuva, ehkä tuonut ei sanotaanko joku visuaalisesti lahjakkaampi siitä tekisi paljon nätimmän kuvaa, mutta tämä henkilöstön ihmisten johtamisen ja niin edelleen niin jäävuorimalli. Paljonko jäävuoresta on pinnalla? Trivial pursuit kysymys. 10%. Aivan oikein. Se 10% on aika hyvä vertaus siihen, että mikä on niin kuin näkyvää. Ja sitten siellä on 90% on täällä niin kuin alla. Ja varmasti aivan saletisti vastaa siihen, että mitenkä se henkilöstö suoriutuu yksin ja erityisesti ryhmänä. Eli nämä on niin kuin tärkeitä asioita. Valitettavasti tähänkään ei ole hirveästi aikaa. Allianssi on lähtöisin Australiasta. Jenkit on sitä soveltanut sen jälkeen. Allianssi on ollut allianssisopimuksen ja hankemuodon nimellä siellä Australiassa käytössä jo kauan. Jenkit on käyttänyt semmoista
kuin integrated form of agreement. Sopimusmallia, joka pitää hyvin paljon samankaltaisia niin kuin asioita sisällä. Toki tässä niin kuin se allianssin, niin kuin mä äsken vähän jo viittasin siihen, tämmöinen uutuuden viehätys auttaa siihen, että ajatellaan, että no, tämä sopimusmalli ratkaisee. No, vaikka tutkimustulokset sanoo tätä, niin no okei, se toimii kaksisuuntaisesti sillä tavalla, että joitakin se pakottaa ajattelemaan niin kuin sitä muiden etua siinä allianssissa, että ajattelee omaa etua. Ja jotkut ajattelee myös sillä tavalla, että nyt saa tehdä kerrankin hyvin. Eikä tarvitse niin kuin ensimmäisenä miettiä, että jos mä käännän tuon putken niin kuin toiselle puolelle tuota palakkia, niin mitä se vaikuttaa meidän ansaintaa. Ja mitä se vaikuttaa sen meidän kaveriansaintaan, joka on urakoitsijana sitten siinä vaikkapa LVI-puolella. Kun niiden kanssa pitää olla kavereita jatkossakin. Niin kyllä sille joku vaikutus on tällä sopimuspohjalla, mutta suurin niin kuin hyöty varmasti saadaan täältä niin kuin kun saadaan ne ihmiset noudattamaan sitä prosessia. Ja osataan se prosessikin sitten oikeanlaiseksi niin kuin kääntää. Se Oulun yliopiston kolmas työpaketti osa-alue tässä RAIN-hankkeessa on ollut tämä tiedonhallinta, data, informaatio ja tämä on hirveän vaikea asia, vaikka tämä on niin kuin simppeli asia. Ja osittain se liittyy taas niihin ihmisiin ja osallistumiseen ja sitten toimintamallien standardointiin sillä tavalla, että ne tiedot tuotetaan ja laitetaan ja niitä ylläpidetään. Se liittyy niin yksinkertaisiin asioihin, mutta kun siinä on se ihminen monesti välissä syöttämässä ja laittamassa, niin siinä tulee niitä epäjatkuvuuskohtia ja se ei niin kuin toimi. Ja aivan turha sanoa, että rakentaminen on niin monimutkainen projekti. Business, että ei siellä se ei toimi. Oletteko koskaan käynyt niin kuin tutkimassa, minkälainen se on se tietoliikenneverkko ja tukiasema? Jos ne saa siellä sen toimimaan, niin se on hölynpölyä, ettei se toimi rakentamisessa. Anteeksi, kun on vähän jyrkällä päällä, mutta näin se on. Siihen on vaan olemassa huonoja selityksiä. Oli sitten kyse niin kuin suunnittelijasta, joka ei halua käyttää jotakin komponenttiluetteloa tai sitten siitä prosessista, että sitä materiaalia ei niin kuin identifioida. Ihan niin kuin käytännön esimerkki, että kun arkkitehti suunnittelee vaikkapa jotakin rakennusta ja se viikkokausia miettii jotakin vaikkapa sisäistä niin kuin layouttia ja designia ja sitten se sellaa ovia ja kattelee ja löytää, että tuohon laitetaan tuommoinen niin kuin tietyn ID:n omaava ovi tietyltä valmistajalta. Mutta sitten se laittaa siihen vain, että huulettu lehtiovi O11. Sitten se menee niin kuin eteenpäin ja sitten siellä tarjouskilpailussa 10 jamppaa kysyy niin kuin tarjoukset Lidliltä ja Prismalta ja Keskolta ja Starkilta ja muilta ja pannee sinne jonkun hinnan. Sitten se menee työmaalle ja työmaa vasta niin kuin miettii, että no mistä ne otetaan. Ne kysyy taas niin kuin tarjoukset. Vaikka se ID on ollut jo olemassa. Tämä ei ollut missään tapauksessa pelkästään niin kuin suunnittelijoihin kohdistuva kommentti, vaan koko prosessi. No sitten tässä tämä on itse asiassa suomenkielinen versio tekniikan tohtori Risto Silvolan väitöstilaisuuden lektion niin kuin alusta, että kuinka tärkeää se informaatio niin kuin on ja se, että se on niin kuin oikein. Ja tällä ensimmäisellä bulletilla mä viittaan niin kuin siihen, että meillä on joku numero jostakin ja sitten se on se O11 siellä. Että on sitten jotakin.
meillä on osittain vähän niin kuin identifioitu sitä siellä suunnitteluvaiheessa, mutta ei kuitenkaan. Ja sitten kun se on siellä urakkatarjous laskennassa, niin se onkin 453YY. Ja sitten mietitään, että no mitähän helkuttia tämä tarkoittaa. Miksi teillä on HR:n tiedot täsmälleen oikein teidän firmoissa? Siksi, että työntekijät saa palakan, siksi, että menee verottajalle oikeat tiedot ja niin edelleen. Miten voi olla, että ovia ja ikkunoita ja kaapelikouruja ja niitä ei saada pysymään hanskassa? Ja kun sille ei ole vaihtoehtoja sille, että onko se työntekijän pankkitili ja sotu oikein vai ei. Miettikääpä. Sille ei ole vaihtoehtoja. Ne saadaan kyllä pysymään, kun on pakko. Janne varmaan pitäisi päästä jossakin vaiheessa tänne niin kuin omasta näkökulmasta avaamaan tätä, mutta mä nyt tästä juoksen joitakin muutamia niin kuin tärkeitä asioita, jotka niin kuin mun mielestä aivan liikaa sekaantuu. Tässä tiedonhallinnassa on olennaista erottaa, mitä on niin kuin siihen rakentamisen kohteeseen, siihen objektiin liittyvä tieto, talo tai rakennus ja sen niin kuin komponentit ja niihin liittyvät ID:t. Ja sitten siihen prosessiin liittyvä tieto, joka on eri tieto. Toki se liittyy siihen kohteeseen, mutta sen rakentamisen jutut tulee myöhemmin. Ja nyt kun käytetään tämmöistä meidän paljon käyttämää termiä, että BIMi tulee ja ratkaisee, niin mitä se BIMi tekee? Ja itse asiassa suurin osa ei tiedä, mitä se BIMi tarkoittaa. Ja anteeksi vain, kirjallisuuskin käyttää niin kuin BIMiä ihan kolmetasoisesti. Jotkut puhuu BIMistä Building Information Modeling, eli se on se rakennetun objektin tuotetieto. Sitten joku puhuu building, että se on niin kuin verbi. Rakentamisen, eli puhutaan tällöin niin kuin jostakin ERP-järjestelmistä ja materiaalihallintajärjestelmistä, ja ne on sitten se BIM. Ja sitten on vielä jotkut, jotka puhuu vaan, että se on teknologia. Ja tämäkään ei tietenkään auta niin kuin pääsemään oikealle jäljelle siihen. Nyt riippumatta, tehdäänkö sykemittareita, taloja, tukiasemia, autoja, niin tuotteen tuoterakenne on se perusta, jossa se tuotteen informaatio pitää määritellä. Jos tätä ei ole määritelty, niin se on niin kuin liikkuvaa maalia ampumista koko ajan. Ihan sama, mistä bisneksestä on kyse. Ja tätä on varmaan nyt niin kuin testattu kymmenissä erilaisissa suomalaisissa ja kansainvälisissä yrityksissä tätä ajattelutapaa, että meillä pitää olla kaupallinen portfolio, jossa me kerrotaan asiakkaalle, mitä se asiakas saa niin kuin ominaisuuksina. Ja sitten meillä on tekninen portfolio, rakenne, jossa me kerrotaan sille omalle porukalle, millä ne kaupalliset ominaisuudet saadaan aikaiseksi. Ja nyt semmoinen, miksi autoteollisuus on pystynyt niin dramaattisesti laskemaan niin kuin teknologisesti monimutkaisempien laitteiden hintaa, niin on se, että ne yhdistää tämän teknisen rakenteen eri mallien, merkkien ja brändien välillä. Ja lakonisesti tässä voisi ajansäästämiseksi heittää sen, että mitä eroa on niin kuin Volkkarilla ja Audilla. Kaksinkertainen hinta. No mitä eroa on Skodalla ja Volkkarilla? Kaksinkertainen hinta. Sitten on vielä se Pirkka-Volkkari eli Seat, joka käyttää niin kuin valtaosan komponenteista ja moduleista
samoja. Ja se perustuu siihen, että niillä on selkeä tekninen rakenne siitä tuotteesta. Mitä ne komponentit, materiaalit, laitteet ovat ja minkälaisia kaupallisia ratkaisuja niillä niin kuin tehdään. Ja nyt sitten olennainen on se, mistä me saataisiin kymmeniä prosentteja aikasäästöä ja tehokkuusparannuksia on se, että jos me tämä puoli osattaisiin laittaa kuntoon ja siitä varioida niitä erilaisia ratkaisuja. Mutta kun se on aina se projektikohtaisuus, sen takaa mennään piiloon, että se on osittain niin kuin historian painolasti, että kun hankkeelle määritellään projektipäällikkö, niin se heittelee kaikki paperit mäkeen ja että minun valtakunta ja tänne ette tule. Mä teen niin kuin mä oon tehnyt 100 vuotta sen tähänkin mennessä ja kertaakaan ei ole onnistunut, mutta kokeillaan, jos se nyt se 100. ensimmäinen sitten onnistus. Tätä en lähde käymään läpi, että Jannekin kerkiä muutama sana sanoa. Tätä on niin kuin kehitetty nyt varmaan se 10 vuotta ja sen sopivuutta erilaisiin yrityksiin on niin kuin testattu. Ja minä en näe sitä, että miksi tämä ei toimisi rakennusteollisuudessakin. Jos ajatellaan sitä, mistä me on tämä idea niin kuin lähdetty jalostamaan Nokiaa ja verkkopuolta, niin siellähän 20 vuotta sitten tilanne on ollut hirveän helppo, kun kaikki on ollut yhden talon sisällä, yhden seinän sisällä, mutta ei ole enää. Se menee niihin eri organisaatioihin ja ne organisaatiot lähtee elämään omaa elämää, mutta siitä huolimatta ne saa tämän niin kuin tuotteeseen liittyvän tiedon pysymään hanskassa. Ja pystyvät jäljittämään sen, että mitkä komponentit on missä päin maailmaa menossa ja niin edelleen. Eli se, että siitä teknisestä rakenteesta ihan jo niin kuin tuotantomielessä hajautuu useammalle aliurakoitsijalle, niin on taas niin kuin se huono selitys. Se on huono selitys. Jos me katsotaan sitä rakennusta ja katsotaan niin kuin siltä asiakkaan tilaajan näkökulmasta, niin ei silloin ei se ajattele sitä, että monestako palasista se koostuu. Ette tekään tiedä, moniko on toimittanut komponenttia teidän autoihin. Eikä teitä kiinnosta. Ja jos Toyota lasahtaa maantielle, niin osoite on Juha-auto. Ei se ole mikään akkufirma jossakin Kiinassa tai komponentin valmistaja Turkissa. Se on se Juhan auto, joka on Toyotan jakelija. Ja niin sen pitää ollakin. No lyhyesti tästä, että miksi sille tiedon hallinnalle pitää olla niin kuin olennainen määrittely sen takia, että meillä on rakennushankkeessa ja sen varsinkin suunnittelu- ja kehitysvaiheessa niin hirveä määrä osapuolia, jotka tuottaa sitä informaatiota rakennukseen ja rakentamiseen, niin se tiedon hallinnan prosessin roolien määrittely on aivan ensisijaisen tärkeää. Me koitettiin siinä RAIN-hankkeessa muutama meidän informaatiohallintaa erikoistunut tutkija oli sitä mieltä, että kysytään vaan niiltä toimijoilta, että mitä tietoa ne haluaa. Niin mä sanoin, että ihan kuolleena syntynyt ajatus. No en pärjännyt väittelyssä ja lähdettiin kysymään, niin kaikki halusi kaikki tiedot ja oikeina. Kaikki ei tarvi kaikkia tietoja, ei missään tapauksessa. Eli mitä ne näkökulmat sitten niin kuin on, mistä asioista sitä missäkin vaiheessa tarvii sitä tietoa. Esimerkiksi niin kuin tiedän yrityksiä, jossa niin kuin myynti ja markkinointi ei näe, mitä täällä alapuolella tapahtuu. Ne eivät tiedä, mitä tuolla alapuolella. Niillä myynnillä ja markkinoinnilla ei ole näkemää tuohon tekniseen tuoterakenteeseen, kun niillä ei tarvitse olla. Ne riittää, kun ne tekee sitä kauppaa asiakkaiden kanssa ja myy niitä ominaisuuksia, mitä siinä on.
yksi tästä viimeisestä diasta tai jotenkin semmoinen asia, että jonkun tai joidenkin pitää päättää, että sitä tietomallia lähdetään niin kuin oikeasti hyödyntämään ja viemään eteenpäin. Tämä on vähän niin kuin metsällä käynti, että sitä niin kuin saalista ei voi niin kuin vähän tappaa. Että se pitää päättää, että nyt minä haluan tuon saalin ja se pitää niin kuin tappaa ihan kokonaan. Sitä ei voi niin kuin osittain saalistaa. Ja sama homma koskee tätä informaatiohallintaa rakennushankkeissa. Se täytyy ottaa kunnolla käyttöön. Se on aika iso juttu sisällöllisesti ja työmäärän näkökulmasta ja varmaan kustannustenkin näkökulmasta. Mutta jonkun pitää tehdä se ratkaisu, että sitä aletaan oikeasti käyttää.